No, se on personal trainer. Moi. Elikkä tässä videossa katsotaan kestävyysliikunnat podarille mitä jälkeen. No, kyllä sit mun mielestä on. Sillä sarjoissa palaudutaan nopeammin ja paremmin jaksetaan tehdä paremmin se treeni loppuun. Sitä kauttahan lihakset kasvaa paremmin. Plus että me palaudutaan myös itse treenistä paremmin. Silloinhan voi vähän helposti kovempaa treenata. Sillä ei ole taas, onko se joku laji, salibändi, kuntonyrkkeily, mikä, tai juoksu. Se ei tykkää. Sitten juoksuhan voi ottaa pieniä intervallijuttuja siinä tolppien väliin voimassa. Eli juoksee vaikka pari tolppaa ja sitten 2 tai 4 tolppaa kävelee. Ja tässä sitten katsoo, mitä minä olen keksinyt juoksulenkin. No niin, sitten video alkaa olla loppuillaan. Kiitos ajastasi. Katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Mikäli tykkäsit, niin peukuttaa. Ja alta löytyy tuttuun tapaan mun nettisivut ja somekanavat. Nähdään seuraavalla videolla. Se on morjesta.